Kiitos. Joo, tulen kyllä Tampereelta, mutta en oikeastaan puhu tänään yhtään mitään siitä, mitä Tampereella tehdään, vaan vaihoin vuodenvaihteessa Lappeenrannasta Tampereelle ja puhun nyt sitten oikeastaan niitä kokemuksia, mitä Lappeenrannan teknilliseltä yliopistolta jäi. Nyt en ole tekemisissä tällä erää opetuksen enkä tutkimuksen kanssa, mutta avoimuuden kanssa kyllä, eli tällä hetkellä avoin lähdekoodi on se, mitä räpellä. Mut löytää sosiaalisesta mediasta kyllä kaikkia mahdollisia väyliä kautta, jos jotain asiaa tulee jälkikäteen, niin yhteyttä saa kyllä ottaa. No niin, eli siis minkä takia mä nyt oon täällä, vaikka mä koodaan tällä hetkellä Tampereen yliopistolla. No lyhyesti syy on se, että mä oon täällä, koska Jussi Kasurinen on Tanskassa. Itse asiassa se taitaa olla paraikaa lentokoneessa tulossa Suomeen päin, koska ilmoitti, ettei valitettavasti pääse katsoa tätä fiidiä. Mut joo, eli siis keväällä, no tää kun ei ole ensimmäinen tällainen tapaus, tää tapaaminen, keväällä tällainen oli Lappeenrannassa ja mua pyydettiin sinne, mutta koska mä olin jo muuttanut Tampereelle, niin mä nakitin, että jos Jussin saisi sinne puhumaan, ja nyt se sitten kävi päinvastoin, eli Jussi ei päässyt tänne, joten Jussi nakitti mut tänne, mutta ei se mitään haittaa, koska onhan mulla tosiaan 8 vuotta opetuskokemusta LUTilta ja itse tein siellä väitöskirjan, väittelin viime syksynä. Mä oon aina tarjonnut opetuksessa kaiken tuottamani materiaalin eteenpäin, jakanut sitä ympäriinsä ja olen valtaisa avoimuuden puolesta puhujalan Linux-käyttäjä ja kaikkea tällaista, että dikkaan kyllä avoimuudesta. Käytän tässä nyt jonkun verran Jussin ajatuksia, mutta myös hyvin paljon omiani. Eli tästä kun puhutaan avoimesta opetuksesta, niin tässä tällainen internetissä törmäämäni lausahdus. Koska on netti ja striimit ja videointimahdollisuudet, koska ei olla maanviljelijöitä ja sotia edeltävässä Suomessa, niin miksi mun pitäisi toimia biologisena nauhurina? Tämä on oikeastaan se kysymys, mikä niin kuin helpottaa sitä, että minkä takia me avataan opetusmateriaaleja. Sen takia, että me ei oltaisi niin kuin pelkästään sellaisia biologisia nauhureja, jotka vuodesta toiseen käy samat kalvot läpi joka vuosi vaan uusille opiskelijoille. Eli yliopisto-opettaminen ja opetus, sehän koostuu monesta eri asiasta oppiminen. Koska mä tuun teknillisestä yliopistosta, niin siellähän hyvin paljon joudutaan käsin tekemään. Eli mä oon itse opettanut ohjelmointia, missä on siis harjoitukset, joissa opiskelijat näppärää tietokonetta. Se sama ei ehkä ole niin kuin filosofian tai teologian opettamisessa ja oppimisessa. Sitten löytyy luennot, tentti, harjoitustyöt, kurssikirjat, esseet, kaiken näköisiä tällaisia. Näitähän voidaan avata yksi kokonaisuus, tai niitä voidaan avata ne kaikki. Se riippuu ihan minkä näköinen keissi on menossa. Mä näytän tässä nyt seuraavaksi pari tällaista, miten itse tai mitä meillä LUTilla niin kuin avattiin pari juttua. Eli 2 vuotta sitten oli ohjelmoinnin kurssi, tehtiin ihan täysin uusiksi. Eli koska kyseessä on ohjelmointikurssi, niin siellä tosiaan siis on ollut luennot, harjoitukset, tentti, harjoitustyö, opetusmateriaali, kurssikirja, kaikkea tällaista näin, mutta se vedettiin kokonaan uusiksi, eli ohjelmointikieli vaihtui, harjoitustyö tehtiin täysin uusiksi. Opetusmenetelmä vaihdettiin sellaisesta luennot, harjoitukset, harjoitustyö, tentti menetelmästä käännetty luokkahuoneeseen, eli luennot poistettiin kokonaan. Opiskelija opettelee teorian omalla ajalla ja sitten tulee harjoituksia, jossa saa niinku opettajan kanssa olla tekemisissä ja se interaktio tapahtuu ihan muualla kuin luennolla. Suomalaisilla luennoillahan ei hirveästi interaktiota tapahdu muutenkaan. Eli kaikki muuttui ja samalla filosofiaa muutettiin entistä avoimemmaksi. Eli siis aiemminkin mä olin tarjonnut luentovideoita, luentokalvot oli kaikki linkitetty täysin avoimena ja on ollut YouTubessa videot aiemminkin, mutta 2014 pistettiin vielä vähän pykälää eteenpäin. Eli kurssille tuotettiin täysin tyhjästä 2 opasta, siis ihan mitäs niissä nyt oli yhteensä 1500 sivua. Google Drive eli Google Docs-dokkareita siellä. Annettiin opiskelijoille kommentointimahdollisuus siihen dokkariin. Samoin
teoriakalvot suorana linkkinä Google Driveen ja opetusvideot tein ja latasin ne YouTubeen. Harjoitustyö ei ollut enää sellainen täysin fiktiivinen keksitty pilipalijuttu, vaan otettiin käyttöön ihan jotain virallista avointa dataa, sitä tähän maailmasta löytyy. Me käytettiin noita smart post paikkoja, eli Suomesta löytyy niitä postin laatikoita, mihin voi tilata tavaraa tai voi lähettää tavaraa, eli opiskelijat pääsi sitten piirtelemään niitä smartposteja kartalle oikeisiin koordinaatteihin ja kuskaamaan paketteja kartalla. Et se oli ihan hyvin toiminut harjoitustyö. Mitä tästä nyt sitten oli hyvää, eli kun me laitettiin ne oppaat auki, niin opiskelijat pystyivät bongaamaan niistä tietysti virheitä, ainahan ne opiskelijat bongaa virheitä, mutta pystyttiin korjaamaan välittömästi. Aina kun sinne tippui kommentti, niin okei, tässä on selkeä virhe, kirjoitetaan tämä asia uudestaan. Mä oon ollut myös sellaisilla kursseilla, joissa myös opiskelijoilla on annettu pisteitä siitä, että ne raportoi jostain virheestä. Mutta silloin kun kädessä on paperille painettu manuaali, niin se virheen korjaaminen kestää sen 12 kuukautta. Se tuodaan sitten seuraavana syksynä korjattu versio siitä ulos. Mutta että tälleen kun se on digitaalisesti CC-lisenssoitu avoimena ulospäin, niin se virhe pystytään korjaamaan niin kuin välittömästi. Se on plussaa sen opiskelijan kannalta. Samoin sitten videot YouTubesta. Mulla oli aiemminkin videoita tarjolla, on ollut Tubessa, mutta sitä ennen oli ihan vaan niin kuin jaettuna se luentonauhoite, screencasti, video serverillä ja linkki siihen videoon. No siis ajaahan sekin asiansa, mutta sellaisen käyttäminen puhelimella miettikössä on paljon huonompaa. Eli YouTubehan on siitä kiva, että sitä voi käyttää puhelimella, tabletilla, PC:llä, kannettavalla, telkkarilla, melkein mikroaaltouunillakin. Ja opiskelijat on tykännyt katsoa videoita. Ne voi katsoa sitä. Tosiaan tässä kun nyt siirryttiin sen käännettyyn luokkahuoneeseen, eli oletus oli se, että kun opiskelija tulee harjoituksiin, niin hän on katsonut sen videon jo. Että se teoria on niinku tuttu ja sitten tulee harjoituksiin tekemään asiaa eikä kuuntelemaan vaan tylsää luentoa. Sen luento-osuus on siirretty sinne YouTubeen. Monet opiskelijat myös tietysti sitten kun harjoituksissa koodaili, niin oli siellä näytöllä myös auki se video, mistä ne pystyi katsomaan sitä sitten samaan aikaan, että noinhan se meni tuossa luentovideonakin ja näinhän se menee nyt tässä munkin näytöllä sitten. Samoin yllättävän moni opiskelija tekee sillä, että ne lähtee illalla lenkille ja sitten ne kuuntelee mun luentovideoita siinä samalla. Se kuulostaa aika kierrolle, mutta siitä on tullut aika paljon palautetta, että näin on tehty. Mikäs siinä jos tykkää? Sitten oli toinen keissi, eli viime syksynä mä tein tämän samanlaisen ratkaisun toisellekin kurssille, www-sovelluksille, eli sekin on ihan täysin ohjelmointikurssi. Eli vaihdettiin taas harjoitustyötä, otettiin käyttöön käännetty luokkahuone ja lisättiin filosofiaa entistä avoimemmaksi. Tässä tehtiin myös sellainen, että opetusmateriaalina käytettiin muiden tekemiä materiaaleja, eli siis ohjelmointia varten on tuollainen esimerkiksi Code Academy, jonka kautta voi käydä lyhyitä ohjelmointikursseja. Ne on hyvin peruskursseja, että ne ei mitenkään niin kuin kata kokonaista yliopistotasoista kurssia. Tuossakin VVV-sovelluskurssin aikana käytiin Code Academyltä vissiin, olisiko ollut 4 erillistä kurssia. Ja ne oli vaan niin kuin kurssi per viikko tahtia, mitkä toi sellaisen hyvän niin kuin perusnäkemyksen sille opiskelijalle, mitä se kyseinen ohjelmointitapa on, mitä on JavaScript, mitä on PHP. Eli mä en lähtenyt keksimään sitä pyörää uudestaan, koska joku on tehnyt jo hyvät opintomateriaalit siihen, niin vaan käytettiin niitä hyväksi. Opiskelija näytti, että se on käynyt sen kurssi ja pisteet kotiin. Se oli ihan simppeli homma. Samoin näitä meidän tekemiä kurssimateriaaleja, niitä on muun muassa Jyväskylän yliopiston kanssa oli vähän puhetta, että he on käyttänyt samanlaisia juttuja ja ilmeisesti aika paljon apinoivat sitten siitä meidän materiaalista. Mä en ihan tarkkaan lopputulemaan tiedä, mitä heillä kävi, mutta oli tuossa viime syksynä puhetta heidän kanssaan. Eli ne on täysin vapaasti tarjolla, eli kuka tahansa muukin koulu saa niitä käyttää ja tietysti yksityiset ihmiset myös. Niin, miksi jakaa materiaalia tai käyttää jaettua materiaalia? No, oppimateriaalin kasaaminen on työtä. Eli kun tuossa kun toi 2014 tehtiin toi oliohjelman kurssi uusiksi, niin se ei nyt ollut vain yhden kuukauden homma, vaan siinä mulla oli yksi diplomityöntekijä,
joka siis teki sen noin 800 tuntia töitä siihen, että se veti sen kurssin uusiksi. Eli jos on niinku tollainen perus yliopisto tutkija opettaja, niin ei se nyt 800 tuntia löydä mistään siihen niinku kurssin uudelleen tekemiseen. Eli jos joku on sen työ jo tehty, niin kannattaa sitä käyttää niinku hyväksi. Ja jokainen yliopisto opettaja kautta tutkija, niin ei välttämättä hyvä tutkija ja opettaja. Voi olla hyvä toisessa, harva on oikeasti tosi hyvä molemmissa. Jotkut ei ole sitten hyviä kummissakaan hommissa, mutta silti palkkaa saa. No, kuitenkin se, mitä sinne viivan alle tulee, niin ei ole enää biologisia nauhureita. Eli käytetään sitä materiaalia, mitä joku on jo tehnyt. Tarjotaan omaa materiaalia eteenpäin. Ei tarvitse vuodesta toiseen työstää sitä samaa prosessia, käydä niitä samoja kalvoja vaan uudestaan, vaan se on olemassa jo se materiaali, joten sitä voi niinku keskittyä sellaiseen, no esimerkiksi siihen, että pystyy enemmän olemaan opiskelijoiden kanssa tekemisissä, enemmän harjoituksissa on aikaa, sen sijaan, että tarvitsisi niinku luennoida sitä samaa matskua eteenpäin. No sitten tietysti eihän se ole ongelmatonta toi opetuksen avaaminenkin. Eli jos me jaetaan jotain materiaalia, niin silloin se materiaali täytyy olla itse tehty. Eli mullakin oli aiemmin ollut toisten ihmisten tekemiä esimerkkitehtäviä tai jotain teoriapätkiä. Ei mulla ollut hajuakaan, saanko mä niitä käyttää, saanko mä jakaa niitä. Eli sen takia mä en sit laittanut mitään YouTubeen. Nyt kun sillä kurssilla on kaikki on itse tehtyä, niin sit se tietysti voidaan jakaa eteenpäin ja lisenssoida vapaasti. Missään tapauksessa ei tietenkään saa jakaa mitään salaista tai julkaisuluvatonta materiaalia. Eikä tämä prosessihan ei ole sellainen, että rehtori vaan sanoo, että nyt siirrytään avoimiin opetusmateriaaleihin sillä siistiä. Ei se niin toimi, että sehän pitää lähteä sieltä opettajasta itsestään ja opiskelijoista, että siellä on yhteisymmärrys, miten se homma tehdään. Eli pelkkä kepin tarjoaminen ei yleensä toimi, että jonkunnäköistä porkkanaa pitäisi kanssa tarjota. Sitten tietysti se on aika epic fail, jos oletetaan, että kerran avattu materiaali on valmista. Eli nyt vaikka noin 2014 noin oli ohjelma, niin matskut on tehty. Mulla oli ajatus, että ne on silleen pienissä palasissa. Mulla on yli 30 videoa YouTubessa, että sieltä voisi aina yhden videon korvata uudemmalla. Mutta ei se ehkä ihan niin toimi, että siitä tuli kuitenkin vähän liian iso tarina, että jos sieltä välistä yhden palikan vaihtaa, niin se ei välttämättä toimi. Mutta se kuitenkin jo seuraavalle syksylle, eli viime syksylle se kurssi pikkasen eli. Mä tein vähän lisää videoita, vähän korjasin sieltä sun täältä. Eli se vaatii edelleen kuitenkin työtä, vaikka se materiaali on avointa. Tosin sitä työtä voi tehdä joku muukin, eli jos se on avattu se materiaali, niin sitä on nyt pakko tehdä itse kaikkea. Eli jos joltain muuta tulee hyvä ehdotus, että mä voin tehdä ton palikan sulle uusiksi, no mikä jottei. Itse asiassa mulla oli siinä, kaikki videot ei ollut mun tekemiä, mä sain kollegalta apua, se halusi tehdä mulle yhden videon. Sitten oli yksi video enemmän, eikä se tarvinnut itse tehdä siihen mukaan. Joku muu juttu oli tähän vielä mielessä, mutta sen taisin unohtaa. Sitten tilastoja, eli mitä se on nyt sitten, kun niitä videoita vaikka upataan sinne YouTubeen. Tämä kuvaaja on vielä julkaisemattomasta artikkelista, jota tuossa nyt vielä vartti sitten kirjoitin, ennen kuin mulle tämä mikki lyötiin päähän. Niin sitä ei nyt ihan hirveästi pysty kertomaan, että mitä kaikkea siinä on, mutta siinä on pari juttua. Eli Lutilla nyt on jo melkein 10 vuotta tungettu YouTubeen noita videoita. Tuossa on punaisella 2 ympyröity. Tuo alempi on toi mun oli-ohjelmoinnin kurssi, jonka siis 2014 lätkittiin syksyllä videot YouTubeen. Se on noin melkein 10 000 katselukertaa saanut viime toukokuun mennessä. Eli ne ei ole todellakaan kaikki opiskelijat, ei ole Lutilta, jotka sitä on katsonut. Ja sitten tuossa on Kasurisen Jussin kurssi, joka oli englanninkielisenä teki YouTubeen videot, niin katsojia voi tietysti olla huomattavasti enemmän, ja toi on jo useamman vuoden vanha, eli siellä on 40 000 katsontaa. Niin mitenkään on siis kaikki katselumukset tuu yhdestä yliopistosta. Tuosta nähdään myös, että yksi katselukertahan ei ole sitä koko videon mittaa, eli jos tuossa Jussin kurssilla esimerkiksi videon
keskimääräinen pituus on yli 9 minuuttia, keskimääräinen katselukerta on kuitenkin 2,5 minuuttia. Sehän kertoo siitä, että opiskelija katsoo sitä videota, kun se tekee, etsii sieltä jonkun asian, noin se asia ratkeaa ja sitten vaihtaa ehkä seuraavaan videoon ja pomppii siellä jessun taas sun. Tällaista ei voi tehdä tällaisessa perinteisessä fyysisessä luento-opetuksessa, että jos te haluatte mun pomppivan täällä jessun taas, niin se voi olla vähän hankalaa. Voidaan tietysti yrittää sitä joskus, on ihan kiva kokemus. No sitten tietysti iso kysymys on, eli mitä näillä kaikilla videoilla on yhteistä? No, Lappeenrannan teknillisen yliopiston mielestään se on hyvä juttu, kun siellä on niiden logo. Eli tuossa on useita tuhansia tunteja ilmaista mainosta yliopistolle, kun siellä on LUTin logo. Eli jos joku intialainen katsoo, että LUTilla on tehty hyvää opetusmateriaalia ohjelmoinnin suhteen, niin ehkä se hakee sitten vaihtoa Suomeen ja päätyy Lappeenrantaan. Et se ei niinku tollasen yleisön tavoittaminen maksullisella mainoskampanjalla, niin harvalla yliopistolla on varaa laittaa rahaa niin paljon kiinni, että tuhansia tunteja pyörii mainokset, jossa ja se kannattaa pistää kans niinku korvan taakse, että sillä saadaan sillä avaamisella niinku opetuksen kannalta pedagogisesti voidaan tehdä hyvää, mutta markkinointimielessä myös todella paljon plussaa. Eli opetuksen avaamisesta yhteenvetona, eli periaatteellisella tasolla sillähän pyritään tietysti yhtenä asiana siihen, että säästetään rahaa ja resursseja ja kohdennetaan niitä parempiin oppimistuloksiin. Tietysti siellä on se filosofinenkin homma, eli avaaminen on kivaa. Ja mitä tahansa opetukseen liittyvää voi tietysti avata, jos on itse tuotettua. Ja opetus avataan akatemian ulkopuolelle, eli jos mä luennoin tälleen fyysisesti, niin silloin sinne yliopistoon pitää tulla paikalle ja harva kaveri lähtee Malesiasta tulemaan vaikka Tampereelle kuuntelemaan luentoa, mutta jos se on tarjolla YouTubessa, niin se on huomattavasti helpompi katsoa. Se lisää yhdenvertaisuutta ja vähentää niin kuin luokkahierarkian syntymistä, antaa kaikille tasa-arvoisen mahdollisuuden päästä käsiksi niin kuin korkeatasoiseen opetukseen. Ja pyrkimys on siihen, että yhden henkilön panos moninkertaisesti saadaan takaisin, koska voidaan käyttää jonkun toisen ihmisen tekemiä materiaaleja ja pystytään itse tarjoamaan sitä omia materiaaleja eteenpäin. Opiskelijat on tykännyt siitä, että luennot on siirretty nettiin, tarjotaan avoimesti videoita, tarjotaan tällaisia Code Academyn tai jonkun vastaavan paikan ohjelmointikursseja, se on niin kuin heille se on vaan plussaa. Sitten oli tämä toinen puoli, eli tutkimuksen avaaminen. Siitä tässä nyt on tietysti tänään puhuttukin aika paljon. Eli tutkimuksen avaamisessakin on monta tahoa, eli avataanko sitä tutkimusaineistoa, dataa, avataanko tutkimustuloksia. Se on myös erittäin tärkeää. Avataanko tutkijoita muutakin kuin kirurgin pöydällä. Ja sitten itse se tutkimusartikkelin avaus, julkaisu avoimesti. Ja niin kuin tässä nyt on mainittu, eli avoin tutkimus on läpinäkyvää tutkimusta. Se on huomattavasti helpompi viitata siihen dokkariin, jossa löytyy suoraan Google Scholarilla, kuin se, että pitää käydä kirjautumassa johonkin maksulliseen paikkaan. Eli avoimesti julkaistu tutkimus lisää niitä viittauksia. Avoin tutkimus tukee tietysti tieteen popularisointia ja johtaa mahdollisesti myös paremmin innovaatioihin. Tämä on Jussilta lainattu lause, mä en ihan tiedä, onko se totta, mutta jos mä nyt luotan, että Jussi ei ole ennenkään mulle hirveästi valehdellut, niin ehkä se on. Ja tietysti avaamalla sitä prosessia sieltä sun täältä, niin sillähän saa sellaisen mielikuvan, että se yliopisto on avoin eikä vaan murjota omassa kammiossa, eli sitten ei pääse fiktiivisen valtion pääministerit huutelemaan vaan kaiken maailman dosenteista. Ja tietysti jos niin kuin väyliä avoimuuteen ajattelee, niin se on tietysti tuolla Creative Commons -lisenssillä on hyvä lähteä liikenteeseen ja Open Access -julkaisut, missä nyt on mainittu. Ja tietysti pointti on se, että jos siitä saa niin kuin tupla julkaista sen, eli saa sen jonkun final draftin saa julkaista, niin sitten myös julkaisee sen. Jaetaan se jossain ulospäin. Se, että vaikka siihen nyt olisi lupa ja sit sitä ei kuitenkaan minnekään tarjoa, niin eipä sitä nyt ole sit paljon hyötyä kenellekään.
Sitten jos niin kuin, puhutaan sitä itse tutkimusprosessin avaamisesta, niin sen menetelmän avaaminen yleisölle ja tiedeyhteisölle, niin sehän olisi hieno juttu, jos näin tehtäisiin. Hyvin vähän sitä tehdään. Auttaisi aivan suunnattomasti esimerkiksi lääketutkimusta, jolla on joissain määrin vähän huono maine, kun tuodaan vaan lääke markkinoille ja todetaan, että kyllä se on parempi kuin burana. Mutta sitä ei niin kuin sit oikein, okei, siellä on muutama tieteellinen julkaisu takana, mutta kun ei tiedä ihan tarkkaan, miten ne on tehty, niin se on vain 50-60. Ja sitten tietysti tähdätään myös siihen, että tätä tutkimusta popularisoidaan tiedejulkaisuuden ohella. Mun väitöskirjasta ei varmaan kukaan tajua yhtään mitään, jos ei ole niin kuin alan ekspertti, mutta sitten kirjoitettiin Jussin kanssa myös artikkeli Scrolli-lehteen, mikä on varmasti niin kuin huomattavasti helpommin avautuva. Ja muistetaan mainostaa tietysti omia tietoja ympäriinsä, joten saadaan niin kuin yliopistolle enemmän nimeä esiin ja itseäkin brändättyä siinä sitten eteenpäin. Eli tässä nyt yksi pointti on se, että avattu tutkimus on näkyvää tutkimusta ja näkyvä tutkimus, siihen on helpompi viitata ja se on ehdottomasti positiivinen asia yliopistolle. Moni yliopisto tykkää siitä, kun tulee viittauksia ja tulee enemmän rahaa kirstuun. Sitten ihan muusta jutusta, eli kun nyt olen tosiaan Tampereen yliopistolla töissä ja Tampere kolmoselle ei nyt vieläkään virallista nimeä tullut. Se tulee ihan näinä hetkinä. Olisi voinut olla jo, mutta ei taida olla, ei ainakaan mulle kuulunut. Niin tietysti uudelle yliopistokonsernille kehitetään kaikennäköisiä uusia palveluita. Siellä avoimuus on omalla tavallaan niin kuin aika vahvassa keskiössä, eli tullaan tarjoamaan avoimia rajapintoja. Eli kaikki ei jää sille, mitä tietohallinto tarjoaa, vaan me tarjotaan myös niin kuin esimerkiksi opiskelijoille rajapinnat, jolloin he voi kehittää jotain parempia palveluja kuin mitä tietohallinto tarjoaa jostakin ulospäin. Eli tähän se maailma on menossa myös niin kuin avoimuuteen tuolla opetuspuolella, avoimuuteen tieteentekopuolella ja avoimuuteen tälleen niin kuin teollisuuspuolella. Onko kellään mitään kysyttävää tai kommentoitavaa? Tai siis on oltava, koska tässä on nyt vielä 5 minuuttia aikaa. Joo, kiitos Erno. Mä voisin tässä välissä kysyä, että mitä nuo opiskelijat on tästä avoimuudesta ajatelleet, että huomaako ne sitä tai ajatteleeko ne sitä? Ja voisiko ne sitten ajatella, että ne mahdollisesti niitä omia juttujaan sitten laittaisi avoimesti esiin, että siirtyykö tämä kulttuuri sitten niin kuin tämän opetuksen kehityksen myötä sitten niin kuin eteenpäin? No siis tuossa aiemmin puhuttiin, että oli on innovaatiota ja on avointa innovaatiota. Nykypäivänä se, niin kuin se avoin innovaatio on innovaatiota, eli sama toimii periaatteessa opiskelijamaailmassa. Eli materiaalit on avoimia ja se on oikeastaan aika sitten taas ihmeellistä, jos se onkin suljettua se materiaali. Että se on niin kuin se ihmeellinen väärä tapa. Eli kyllä opiskelijat kaipaa sitä avointa materiaalia, varsinkin niin kuin tietotekniikan opiskelijat, jotka on niin kuin hakee netistä ihan mitä vaan. Ja se on niin kuin käytännössä avointahan se on oltava. Lutilla tehdään paljon CodeCamp-tyylisiä juttuja, eli viikko tai viikonloppu ängetään iso kasa opiskelijoita yhteen luokkaan ja tuottaa jotain sovelluksia. Näistä usein vaaditaan, että ne tarjotaan avoimesti eteenpäin. Eli myös opiskelijat kyllä hyvin paljon silleen tottuu siihen, että he tarjoaa omia töitään sitten niin kuin avoimen lähdekoodin lisensseillä tai vastaavilla. Kyllä se heille tutuksi tulee. Anna Lahtinen, Laurea. Jatkan Selinan kysymystä tätä, että miten opiskelijoita kasvatetaan tähän avoimuuteen, niin miten siellä LUTissa niin sanoit, että se johto ei sitä määrää tätä avoimuutta ja toimintakulttuuria, niin, mutta minkälaisia niin kuin toimia sitten suunnitteliko se jotenkin tätä vai onko tämä niin kuin lähtenyt enemmän sieltä yksittäisten toimijoiden halusta, niin kuin sinun tai Jussin? No joo, nämä on hyvin pitkälti niin kuin periaatteessa opettajan itse lanseeraamia juttuja. On haluttu tarjota opiskelijalle YouTubessa videoita sen sijaan, että pidettäisiin fyysisiä luentoja. Sitten
Hän LUTilla tuli käyttöön niin kuin se, että niin kuin esimerkiksi videoluentojen tarjoaminen ulospäin, ja siellähän kyllähän sille kirjasto tekee hyvää työtä niin kuin avoimuuden eteen, mutta mä en nyt osaa sanoa, onko opetuksessa niin hirveästi ollut porkkanaa sen eteen. En ole siellä nyt tosiaan siis kohta vuoteen opettanut, niin ihan ole siitä kartalla. Mut mitään semmoista selkeää politiikkaa tai tämmöistä havainnut? Ei ainakaan opettajalle asti ollut sellainen valunut, että jos se on jossain kabinetissa päätetty, niin se on sitten sinne myös jäännytkin. Kiitos. Mä olisin kysynyt siitä, että miten niitä opiskelijoita, jatkoa tuolla, miten opiskelijoita kasvatetaan tähän? Koska yksi sellainen pelko monilla opettajilla, jotka pitää materiaalejaan ja ennen kaikkea harjoituksiaan salaisina, on se, että ne vastaukset alkaa levitä. Eli kun haetaan kompetenssia, kun haetaan osaamista, on hirvittävän hyvä, että kaikki leviää. Sitten tulee se toinen puoli, se, että kun annetaan arvosanoja ja arvioidaan ja arvostellaan, niin miten sen opiskelijan saa muutettua siihen moodiin, että se haluaa osaamista eikä arvosanoja pelkästään? Vai onko se edes relevanttia sun mielestä? On se relevanttia. Ja siis tuollainen pelko, että opiskelijat saa kaikki tehtävät ja opettelee vain ne tehtävät ulkoonta, niin onhan se siis... Sitä on, mitä vanhempi opettaja, niin sitä niin kuin enemmän se on läsnä siinä persoonassa. Mä itse pyrin siihen, että mä vähensin niin kuin esimerkiksi tentin arvosanaa. Että se vaikka opettelisit tenttitärpit ulkoonta, niin sillä ei niin kuin saa silti kuin ykkösen. Plus, että mä tein sinne tenttiin 200-300 niin kuin erillistä kysymystä, mistä sitten arpoontuu sattumanvaraiset kysymykset. Tentin voi tehdä niin kuin online kotona. Eli periaatteessa kukaan ei saa samaa tenttiä. Okei, kaveri voi istua siinä vieressä, mutta sitten aika on kuitenkin niin rajallinen. Kellekään en ole koskaan tentistä täysiä pisteitä antanut. Et vaikka kuinka pystyisi huijaamaan, niin en mä niin kuin koe sitä kovin suurena uhkana. Se, miten opiskelijan saa motivoitumaan sit siihen, että se haluaa niin kuin itselleen opiskella eikä vaan pelkästään sen arvosanan eteen, niin se on tietysti jokaisen opiskelijan oma asia, mutta kyllähän siinä opettajalla on iso rooli, että jos pystyy tekemään mielenkiintoista matskua, mistä se opiskelija tykkää, niin sillä on niin kuin iso rooli. Että jos se on sellaista tylsää insinöörimäistä juttua, niin se välttämättä uppoo. Että se on opettaja ja opiskelijan yhteistyötä.